Tässä videossa käsitellään viittä outoa äänitallennetta. Käytäthän kuulokkeita, kun katsot tätä videota. Eräs avaruusasema tallensi tämän oudon huutoa muistuttavan äänen radiolähettimellä ulkoavaruudesta. Tutkijat sanovat, että tämä ääni on aidon avaruusolion ääntelyä. Toinen äänitallenne on sukellusveneen veteen lasketusta äänen tallentimesta. Ääni luokiteltiin jotain sinivalasta isommaksi eläimeksi. Tiedemiehet nimesivät tuon otuksen Blob-nimiseksi jättivalaaksi. On myös mahdollista, että tuo havaittu ääni kuului liikkuvasta jäänlohkareesta. Kuunnelkaapa itse. Meren ääntelyä, jäävuoren liikkumista tai jotain muuta, mikä on oma mielipiteesi. Vuodesta 2011 lähtien nettiin alkoi tulvia ilmoituksia oudoista äänistä, jotka kuulostavat jättimäisten torvien soittamiselta. Ääniä on havaittu eri puolilla maailmaa, esimerkiksi Kanadassa, Ruotsissa ja Atlantilla. Tässä on muutama video, jossa ääni kuuluu.
Nyt jo edesmennyt Martin Villen niminen tieteilijä on henkilö, joka keksi ensimmäisen laitteen, joka osasi äänittää. Vuonna 2008 löydettiin äänite, joka on melko varmaan itse Martin Villen. Äänite on vuodelta 1857. Se on ensimmäinen äänite, joka on nauhoitettu kuvassa näkyvällä laitteella. Viimeinen äänite on Saturnuksesta. Yhdysvaltalainen avaruusluotain lensi Saturnuksen ohi ja nauhoitti sieltä. Väitetysti Saturnuksen huminaa. Tämän äänen luotain nauhoitti. Tässä oli tämänkertainen video. Laitathan mielipiteesi oikeassa yläreunassa olevaan kyselyyn. Kiitos kun katsoit, nähdään seuraavassa videossa.